No niin, tässä näette luvun 82, 80 ja 2 ykköstä. Ne pitäisi jakaa 3. Tämän voisi hyvinkin tästä lajitella suoraan, mutta meidän on tarkoitus käyttää jakokulmaa. Laitamme siis jaettavan 82 tuonne bussipysäkin alle, eli jakokulmaan ja jakajan ulkopuolelle. Ja nyt me aloitamme ensin näistä kympeistä. Kympit täytyy siis jakaa 3 ryhmiin. Luokitellaan ne uudelleen. Näin. Ja kuinka monta 3 ryhmää tulee, niin näemme 1, 2. Ja sen tähden merkitsemme sen täällä. Sen jälkeen tehdään ikään kuin tarkastus. Tarkastetaan laskemalla 2 kertaa 3 ja siitähän tulee 6. Ja sen jälkeen suoritamme vähennyslaskun ja saamme tulokseksi 2. Ja ne 2 kymppiähän ovatkin tuolla, niille ei ole vielä tehty mitään. Seuraavaksi meidän tulee tiputtaa nämä 2 ykköstä alas, pannaan rasti ja tiputetaan. Ja luku, jota käytämme, on seuraavaksi 22. Näemme sen täällä, 22, jotka on vielä jaettava täällä 3. Ja kuten tiedämme, nämä kympit voidaan vaihtaa ykkösten ykkösiksi. Näin, vaihdetaan ne 20 ykkösiksi. Ja meillä on siis edelleen tämä luku on 22. Meidän täytyy se jakaa 3 ryhmiin. Ja katsomme kuinka monta ryhmää tulee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ryhmää. Ja sen jälkeen suoritamme vielä tarkastuksen kertomalla 7 kertaa 3 on 21, jonka jälkeen tulee tehdä vähennyslasku. Saamme 1 ja se 1 palikka jäikin tuonne yli yksinäiseksi. Näin ollen meillä jää jakojäännös 1. Ja merkitsemme sitten vastauksen, jonka näemme tuolta jakokulman yläpuolelta, 27 ja jää 1. Se jäi tuonne jakojäännökseksi.